Armo ja rauha lisääntyköön teille Jumalan ja meidän Herramme Jeesuksen tuntemisen kautta. Tämä löytyy toisesta Pietarin kirjeestä, 1. luku ja 2. jae. Tämä kohta on usein ollut sellainen jae, joka saatetaan lukea saarnan alussa. Ja tämä on sellainen ikään kuin ingressi tai alkupuhe tai siunaus tämä tavallaan, että armo ja rauha lisääntyköön teille Jumalan ja meidän Herramme Jeesuksen tuntemisen kautta. Eli silloin tällä tahdotaan sanoa jotain, että hear ye, kuulkaapa tätä. Eli tässä Jeesuksen tuntemisen, siinä sen kautta on tavallaan niin kuin mahdollista ymmärtää armoa ja päästä omistamaan sitä. Ja myös tämä rauha, joka on siis aivan eri asia kuin rauhallisuus, tai joku saattaa meditoida kotona jotain asiaa tai rauhoittua kiireisen päivän päätteeksi, niin tämä rauha, joka lisääntyy siis tämän Jeesuksen tuntemisen kautta, on sellaista rauhaa, joka ei ole niinkään inhimillistä rauhaa, vaan se on yliluonnollista rauhaa, joka tulee Jumalalta, ja se tulee ensinnäkin siitä, että me tunnemme hänet, kuka hän on. Ei ainoastaan vaan, että me tunnemme hänen opetuksensa, vaan myös, että me tunnemme hänen niin kuin persoonansa ja että me tunnemme hänen voimansa. Eli siihen liittyy silloin tämmöistä kokemusperäistä todistusaineistoa Jumalan olemuksesta, että mä oon saanut tällaisen henkilökohtaisen niin kuin kokemuksen Jumalan kanssa, joka on siis jokaiselle kristitylle erittäin tärkeä hänen uskonsa vahvistumiseksi, mutta siis tämä Jumalan rauha siis tulee, kun Jeesus sanoo rauha teille, niin se on ensinnäkin tarkoitettu sitä varten, kun Jumala ilmestyy ihmiselle, ettei hän pelästyisi. Siis on tervettä Jumalan pelkoa ja sitten on epätervettä Jumalan pelkoa. Terve Jumalan pelko on sitä, että me kunnioitetaan Jumalaa ja ymmärretään, että Jumala on Jumala. Ja että hänen asetuksensa ovat pyhät ja hänen lakinsa on hyvä meitä kohtaan. Ja jopa meidän kärsimyksetkin voi olla meille koitua hyödyksi, jos siis ne ei ole Jumalan tarkoitus, että Jumala niin kuin antaa meille kärsimystä, vaan siis se, että Jumalasta riippumaton meille kohdistunut kärsimys on periaatteessa hyväksi meille, jos se pysäyttää meitä ajattelemaan Jumalaa ja Jumalan tahtoa. Ja jos se saa muuttamaan meidän toimintaa tai ajatusmalleja Jumalan tahdon mukaisiksi. Mutta kuitenkin niin tämä rauha, joka Jumalalta tulee, niin se niin kuin on sidoksissa Jumalan tahtoon siinä mielessä, että kun me toteutetaan Jumalan voimasta ja Jumalan antaa meille uskoa, niin me toteutetaan Jumalan tahtoa elämässämme, niin se Jumalan rauha tai Jeesuksen tuoma rauha tulee siitä, että me tunnetaan Jeesus sitä kautta, että me tehdään samoja tekoja, me ajatellaan samalla tavalla ja me omataan niin kuin sellainen ajatusmaailma ja arvo, joka Jeesus omisti tavallaan ja jota hän jakoi muille ja josta hän puhui ja opetti, niin tavallaan kun me päästään sisälle siihen, niin kuin että mun ei tarvii vaan ajatella omaa hyvinvointia, vaan lähimmäisen hyvinvointia, niin siinä niin kuin siitä, kun sen elää todeksi, niin sitä kautta voi saada niin kuin kokea tätä armoa ja rauhaa, joka lisääntyy Jumalan ja Herran Jeesuksen tuntemisen kautta. Ja se ei ole vaan se, että mä oon jonkun yhden teon tehnyt, siis kuka vaan voi tehdä hyvän tekeväisyyttä tai yhden kerran lahjoittaa johonkin jotain, vaan kyse on elämäntavasta, sä oot niin kuin uusi luomus, joka toimii aivan toisella tavalla, että monestihan ihmisten rakkaus ja ihmisten uhrautuvaisuus ja tämä siis on myös hyvin itsekästä sille, että niin kuin Jeesus taas nuhteli sitä semmoista itsekästä antautumista, niin kuin fariseuksille nuhteli sitä, että he tekevät hyviä tekoja silloin, kun heidät nähdään. Ja Jeesus opetti
ja puhui paljon siitä, että kun te annatte, niin antakaa salassa, ja isä, joka salassa näkee, niin maksaa teille takaisin. Niin siis tässä on niinku tämä Jeesuksen, että se antaminenkin on niin pyhä asia tavallaan Jumalalle, ja tulisi kristityllekin olla, että siitä ei tehdä tavallaan sellaista numeroa, että tavallaan, että jolla pyritään niinku niittämään sellaista hyvää mainetta, vaan antaminen tulisi olla sen, sen Jumalan kuvan kirkastaminen, ja siis, että se pääsee valloille sussa tavallaan, niin se on tavallaan sun ja Jumalan välinen asia, tai sen tulisi olla lähtökohtaisesti ensimmäiseksi tärkein asia tulisi olla se sun ja Jumalan välinen tavallaan kasvu. Tulisi olla siinä se perusta. Toki siellä puhutaan evankeliumeissa, että antakaa kirkkautenne loistaa ihmisten nähden siis näiden hyvien tekojen, että he ylistäisivät Isää, joka on taivaassa. Mutta siis senkin, se, että tekee jotenkin nähden hyviä tekoja, niin siitäkin tulisi aina antaa kunnia Jumalalle, eikä tavallaan ottaa sitä itselleen. Että tämä on mun ja mun ministeri, joka toimi näin, että me otettiin täällä näitä ja näitä. Toki siinä taas sitten, jos on semmoinen virallinen auttamistyö, niin siinä on taas siihen, että kun on tämä tukijarinki, tavallaan, joka tukee sitä toimintaa, niin tavallaan niiden tai sen rahoituksen turvaamiseksi sen että tavallaan nämä ihmiset näkee, mitä niiden rahoilla on tehty tavallaan, kun on uhrannut, niin se taas on sitten ihan järkipeliä siinä mielessä, että se auttaminen näkyy tai siitä informoidaan. Mutta siis tämä rauhan lisääntyminen on tämä Jumalan tahtoon sidottu. Että tavallaan ihminen voi tavallaan rukoilla joka päivä ja paastotakin ja kokea Jumalan rauhaa siitä, mutta se ei vielä tavallaan se joka päivä rukoileminen ja paastominen, ja vaikka eristäytyisi johonkin luostariin ja kieltäisi itseltään kaikki hyveet, niin tavallaan meitä ei ole kutsuttu kristittyinä sellaiseen katolilaiseen askesmiin, miksi sitä sanotaan? No kuitenkin, että meitä ei ole kutsuttu semmoiseen luostarielämään kristittyinä, vaikka meidät on kutsuttu kyllä pyhään elämään, mutta siis tällä sulkeutuneisuus ei ole kristillisyyttä, vaan seurakunta tarkoittaa siis eklesia, mikä nyt on kreikaksi. Se on vain yksi kieli, tai yksi alkukielistä on hebrea ja sitten on aramea, on paljon enemmän Jeesuksen kieliä kuin kreikka. Mutta siis tämä eklesia siis tulla ulos, niin tarkoittaa sitä, että kristillisyyden tulisi olla ja kristillisen elämän tulisi olla ulos suuntautuneisuutta, ja se tarkoittaa nimenomaan Jeesuksen opetuksista sitä, että me pidetään huolta lähimmäisestä ja että me ei vaan katsota omia tarpeitamme. Toki tämä on silloin ihanteellinen tilanne, jos kristityt huolehtii toisistaan, mutta sitten jos on vaan on yhteisössä tai ystävien kesken on tavallaan, että se menee aina niin, että tietty porukka huolehtii tietyistä, niin se on vähän se kristillisyys ei toimi silloin, jos ei se kulje joka suuntaan. Samoin kuin seurakuntaelämässä, kun nykyään opetetaan, että annetaan uhrataan seurakunnalle rahaa, niin tavallaan, että jos se seurakunta ei auta köyhiä, niin silloin se rahaliikenne ja kaikki auttaminen kulkee vaan yhteen suuntaan, siihen seurakunnan suuntaan. Niin se on epäterve ilmiö täysin, että tavallaan sen yhtä lailla kuin seurakuntaa opetetaan tai ihmisiä opetetaan antamaan seurakuntaan rahaa, niin yhtä lailla seurakunnan pitäisi antaa rahaa, tai mitä ikinä seurakunnalle annetaan, niin pitäisi antaa ihmisille takaisin jossain määrin, että se tavallaan se kristillisyys toimisi. Että tavallaan Uudessa testamentissa on se painotus, että autetaan köyhiä, ja lähimmäisen rakkaudessa on se painotus, että vaatetetaan ne, kenelle on vaatteita, ja annetaan ruokaa sille, jolle ei ole ruokaa, että se antaa, jolla on. Ja mutta se, että tavallaan toiset, siis se didakhe, 12 apostolin opetus, joka on Markuksen evankeliumin kanssa yksi varhaisimpia kristillisiä tekstejä, niin se jo tavallaan tuomitsee sen, tai sanoo jyrkästi sitä vastaan, että on tietyt ihmiset, jotka koko ajan pyrkii hyötymään tästä kristillisestä hyväntekeväisyydestä, ja tavallaan siellä didakheessa opetetaan, että jos joku ottaa rahaa tästä
köyhille suunnatusta avusta ilman, että se tarvitsee sitä, että se voisi mennä töihin ja tehdä töitä ja se voisi, että se on vaan laiskuuttaan ottaa sieltä, niin sellainen kuuluu laittaa vankeuteen, kunnes se maksaa joka pennin takaisin. Että tavallaan se oli tarkkaan varjeltu se hyvän tekeväisyys, että se kohdistui oikeille henkilöille. Tavallaan, että nythän tietysti järkiperäisesti nyt jotain leipäjakoa saatetaan tänä päivänä niin perustella sillä, että se päätyy kaatopaikalle kaikki ruoka, jos ei sitä syödä. Niin tavallaan, mutta sitten tavallaan rahan osalta jo alussa tosiaan me nähdään kristillisyydessä se, että se oli rangaistava teko, siis kristittyjen itsensä piirissä, jos sieltä joku tavallaan otti hyötyä ilman, että sillä oli tarvetta siihen varsinaiseen siihen avustukseen. Ja tavallaan siis me nähdään ei ainoastaan evankeliumeista, että siellä oli näitä juudaksia, vaan me nähdään myös myöhemmin, että siellä oli näitä varkaita tavallaan kristittyjen keskuudessa, jotka pyrki ottamaan hyötyä. Ja sitten samalla lailla tämä ei ainoastaan Juudas, vaan myös evankeliumeissa nämä, siis tämä Safira ja tämä toinen henkilö, jotka siis valehteli pyhälle hengelle siitä maatilansa myymisen hinnasta, että ne valehteli sen, että he olivat koko summan tavallaan antaneet apostolille, vaikka eivät olleetkaan, ja sitten kärsivät siitä hurjasti ja tavallaan. Sitten toinen asia on tämmöinen, että mikä tuo tämän rauhan tavallaan, niin semmoinen tasapaino, mikä on toi painotus Uudella testamentilla opetuksista. Että jos me opetetaan antamisesta, niin tulisi opettaa sitten, mikä on se painotus Uudessa testamentissa. Että ei voida vaan ottaa, siis mun mielestä se on täysin harhaoppia sellainen, että otetaan joku yksittäinen jae. Ja sittenhän siitä otetaan se irti asiayhteydestä ja sittenhän siitä uusi asiayhteys, niin se on ikään kuin valehtelemista toisen kustannuksella. Esimerkiksi jos Jeesus opettaa kymmenyksistä, niin seurakunnissa on opetettu monta kertaa, mä oon kuullut sellaisen, että on viitattu siihen jakeeseen, jossa siis Jeesus puhuu, että te maksatte kymmenykset mintuista ja jyvistä. Siis toisin sanoen fariseukset maksoi kymmenykset niistäkin asioista, mistä ei tarvinnut maksaa. Ja just sen takia, että niiden maine olisi että ne on itse lisännyt tavallaan niitä uusia sääntöjä sinne. Ja sitten tavallaan että ne saisi sillä lisämainetta. Ja tavallaan Jeesus vaan siihen provokaatioon vastasi sillä, että tavallaan, että ei teidän tulisi noitakaan sikseen jättää. Siis vastasi siihen provokaatioon sen takia sillä tavalla, koska he halusivat nimenomaan, nämä fariseukset halusivat nimenomaan niillä omilla teoillaan tulla vanhurskaaksi, eli asettua oikeaan asemaan Jumalan edessä omilla töillään. Niin Jeesus tavallaan siihen, että näet sä Jeesus, että me omilla töillä kelvataan Jumalalle, niin Jeesus vaan siihen provokaatioon vastasi, että te nyt ihan omilla töillä ne kelpaa Jumalalle. Ja eikä teidän ei tulisi noita lakeja, mutta ei myöskään noita omia lakeja pois jättää tavallaan. Että jos te aiotte todella kelvata omilla töillänne Jumalalle, niin teidän pitäisi täyttää laki täydellisesti. Ja Jeesus siis moneen kertaan sanoi, että te ette täytä lakia. Ja sitten täällä on vielä toinen aihe tuli mieleen vielä sellainen kuin armolahjoista ja näistä pyhän hengen olemuksesta, siis että pyhä henki näyttää maailmalle todeksi, siis tämän synnin tai vanhurskauden synnin ja tuomion. Siis tämän vanhurskauden just, että tavallaan ihminen ei pysty omilla teoillaan kelpaamaan Jumalalle yksin, vaan tarvitaan tämä usko tähän Jeesukseen, joka on siis täyttänyt lain. Ja tämä vanhurskaus on Pyhä Henki kirkastaa Jeesusta, että tämä Jeesus on täyttänyt lain. Ja tavallaan kun kukaan ihminen ei voi täyttää sitä lakia, sitä vanhurskautta tavallaan, että hän on oikeassa asemassa Jumalan edessä, niin kukaan ei voi omilla hyvillä teoillaan tavallaan täyttää sitä. Niin sen takia tarvitaan tämä usko tähän Messiaaseen, joka pelastaa tavallaan tämän vajaan ihmisen tai tämän epätäydellisen ihmisen.
Siis se, että kelpaa Jumalalle omilla teoillaan. Siis toisin sanoen ihminen, joka sanoo, että mä en ole niin syntinen, että mä joutuisin helvettiin. Niin sellainen ihminen väittää, että mä oon niin hyvä, että mä pääsen taivaaseen. Tavallaan, että mun teot on niin hyvät, että mä kelpaan Jumalalle. Että Jumala on niin armollinen, että tavallaan mä oon niin, että nämä mun hyvät teot kelpaa Jumalalle ja mä pelastun, niin kuin mä en tarvi mitään Jeesusta. Siis tämähän on todella ylpeä sydämen asenne. Siis kun Raamattu osoittaa just sen, että ihminen ei kelpaa, tai ihminen on epätäydellinen ja ihminen on syntinen ja ihminen on vajavainen. Niin kuin Raamattu ainut kirja, mikä käsittelee tämän ihmisen vajavuuden ja syntisyyden niin kuin täydellisesti. Ei ole mitään toista kirjaa, joka paneutuisi tähän niin kuin ihmisen vajavuuteen ja epätäydellisyyteen niin hyvin. Niin siis tämä Jeesuksen ja Uuden testamentin evankeliumeiden sanoma on se, että tässä Jeesuksessa sulla on pelastus ja syntien anteeksi saaminen. Ja Jeesukseen uskomalla sä saat tämän vanhurskauden lahjana uskon kautta. Niin tavallaan, ja sitten Pyhä Henki näyttää niin kuin tämän synnin tosiaan, että se on niin kuin suurin todistus mulle Pyhästä Hengestä, että mä niin kuin, aina kun mä rukoilen Jumalaa, niin mä koen sen, että Pyhä Henki osoittaa sen, mikä on syntiä mun elämässä. Ja sitten tosiaan siihen ei riitä se, että rukoilee tai paastoa tai tekee hyviä tekoja, vaan pitää lukea Raamattua, tai siis kannattaa lukea Raamattua, koska Jeesus sanoi, että te eksytte, koska te ette tunne kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa. Niin tarvitaan siis nämä kirjoitukset ja Jumalan voima. Eli tarvitaan tämä Raamatun tuntemus, tai Uuden testamentin tuntemus ainakin, että me tajutaan, että kuka Jumala on ja mitä tarkoittaa niin kuin synti ja armo ja pelastus. Ja tavallaan kun me tiedetään, mitä nämä on niin kuin Raamatusta, niin me tunnetaan jonkun verran kirjoituksia ja sitten tarvitaan Jumalan voima. Siis tarvitaan tuntemus tästä Jumalan voimasta, omaperäinen kokemus niin kuin Jumalasta. Onko se sitten rukouksesta tai sanan kautta, miten kuka kokee sen unessa ja kuka työpaikalla ja kuka missä vaan. Siis jokainen uskoon tulo on tavallaan niin kuin erilainen tai omanlainen. Ja sitten tässä niin kuin, tahdon nopeasti vaan sanoa vielä näistä armolahjoista siis sen, että kun puhutaan kielillä puhumisesta, että se on tärkeä armolahja ja se on niin kuin hieno armolahja ja näin, niin voisi sanoa vielä, että on yksi sellainen armolahja, mistä ei puhuta. Ja kuitenkin mä väitän, että suurin osa opetuslapsista omisti tämän armolahjan. Ja mä en tiedä, miksei siitä puhuta, mutta siis jos nyt Juudas on pois peleistä Jeesuksen ylösnousemuksen jälkeen, niin meillä jää 11 opetuslasta. Niin näistä 11 opetuslapsesta tiedetään ainakin, että 10 koki tämän marttyyrikuoleman. Niin tavallaan, kuinka pyhä asia tavallaan se on, niin kuin, että saa lahjan ja voiman Jumalalta olla uskollinen loppuun asti, huolimatta siitä, että sä tiedät, että Rooman sotilas katkaisee sun kaulan vaikkapa. Ja sä voisit kieltää Jeesuksen ja sanoa, että niin kuin keisari Augustus on Jumala. Sä voisit niin kuin sillä tavallaan, niin kuin, jos sä kerran vuodessa sen sanot, niin saisit pitää henkes niin kuin Rooman valtakunnassa, kun tuli tämä keisarikultti siis. Että sulla on, niin kuin, sä oot saanut semmoisen armon, että sä haluat rakastaa niin kuin Jeesusta loppuun asti, tai olla niin kuin uskollinen. Ihan vaan niin kuin sanoissa, ei välttämättä teoissa tai kaikessa niin kuin onnistunut täydellisesti tai jotain, niin kuin ei tarvikaan onnistua, vaan siis Jeesuksen kauttahan meillä on, siis uskomalla Jeesukseen meillä on tämä vanhurskaus ja Jumalan kelpaavuus. Niin kuitenkin olla uskollinen siis, ettei kiellä Jeesusta. Siis nythän niin kuin suomalaiset perustelee, että usko on henkilökohtaista, ettei tarvitse tavallaan niin kuin sillä perusteella, ei tarvitse kertoa, mihin uskoo. Mutta Jeesus kuitenkin sanoo suoraan, että jos te tunnustatte minut ihmisten edessä, niin minä, niin kuin Isä tunnustaa teidät taivaassa, niin kuin taivaan enkeleitten edessä. Ja sitten taas joka kieltää niin kuin minut ihmisten edessä, niin sen minä kiellän niin kuin tavallaan taivaassa.
tai niin kuin se kielletään niin kuin taivaassa, että ei se niin kuin ihan pikkujuttu ole. Ja tavallaan niin kuin nämä opetuslapset, jotka kuuli nämä Jeesuksen opetukset, jotka on meillekin kyllä tallennettu, mutta joita me ollaan vaan hyvin laiskoja lukemaan, niin nämä opetuslapset ymmärsivät sen, niin kuin, sen hinnan, koska ne oli nähnyt omin silmin, että Jeesus maksoi sen täyden hinnan tavallaan siitä uskollisuudestaan. Ja sitten opetuslapset myös tajus sen siunauksen, mikä siitä tulee, kun poika kunnioittaa isää. Niin samalla meilläkin opetuslapsina tai uskovina on niin kuin kristittyinä mahdollisuus kokea tätä samaa siunausta, kun Jeesus menee kasteelle, niin taivaasta kuuluu ääni, että tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Niin kuka ei haluaisi sellaista siunausta? Kuka ei haluaisi seurata Jeesusta sen jälkeen, kun on kuullut taivaasta äänen, joka sanoo Jeesukselle näin? Kuka ei haluaisi sitä samankaltaisuutta? Niin, et sen takia on niin kuin tärkeää päästä tähän kokemusperäiseen todistukseen. Ja sitten on tärkeää, että lukee edes kerran elämässään jonkun evankeliumi. Että tavallaan ymmärtää, mistä siinä on kyse. Että jos lukee vaan jakeen sieltä täältä, niin sä et pääse siihen koko rakkauden syvyyteen käsiksi. Mutta jos sä uhraat aikaa, että siinä menee tunti 2 menee, kun sä luet, pari tuntia menisi, kun sä lukisit evankeliumin, että jos sä voisit lukea, jos et sä ole vielä voinut. Ja sitten jos sä kirjoitat vaikka YouTubeen ääniraamattu, niin sä löydät sieltä Arto Alanenpään kanavaa, ja sä voit vaikka kuunnella sen evankeliumin, Johanneksen evankeliumin tai Markuksen evankeliumin, mä oon lukenut sen englanniksi, jos sä haluat kuunnella sen sieltä, niin siis siinä se on paljon helpompaa yleensä se kuunteleminen, kun se et ottaa kirjan käteen. Siis se on pienempi kynnys. Mutta hyvä, niin näihin sanoihin ja näihin tunnelmiin, niin siunausta sun päivääsi.